Moi kaikki, nyt ollaan taas. Moi. Moi kaikki, mä äsken mikin. Ja nyt otetaan taas Minecraftia. Kun ei ole tullut pitkään aikaan tätä. Niin joo. Kun mä huomasin, niin mun talo on siis jotenkin, että mä oon laittanut sen tänne. Et kun mä lähtisin kaivamaan alaspäin, vaikka tuolta mun kotoa tänne päin, niin sit se menisi niinku tonne eteen. Ja jos mä lähtisin kaivamaan taas tosta mun talosta tonne päin, menisin tänne päin. Mä en nyt tiedä. Mun pitää kaivaa jotenkin täydellisesti tänne päin. Nyt siis kunnolla. Ja näin tää. Mä tarviin lasia, kun mä aion tehdä ne kaikki seinät lasilla. Katsotaanko. Mulla on 2 lasia. Mikä tää oli? En sano. No. Eli siis lasia. Onks hiekkaa? Mä käyn hakemassa hiekkaa. Mitä on lappu? Että tässä on paljon nopeammin. Nyt on tarpeeksi. Ihan varmasti on tarpeeksi. Eli no. Mun pitää käydä hakemassa puuta. Miksi mä hakkasin ton puun? Nossa. Milloin tää? Se on maailman puhua. Keskityin tähän pelaamiseen. Sori. Taitais toi nyt riittää nopeasti. Menen tässä niin. Mikä tää on? Kiviä. Mä en laittaa yksi. Oliks mulla niitä etti täältäkin?
Mitäs mä tekisin tässä osattavassa, koska mä en jaksa mennä vaan edes takas. Niin mun pitää keksiä jotakin, mitä mä voisin tehdä tässä aikaa, kun Netflixi tulee. Koska mä en jaksa mennä vaan edes takas. Sama kuin ihan sama. Ja mä en sit vielä editoi, koska mä en osaa editoida. Niin, siksi mä en editoi videoita, mutta kyllä mä varmaan joskus voisin kertokaa vaikka, jos te tunnette mut, niin laittakaa viestillä, jos te osaatte editoida, niin laittakaa viestillä, että mitä tehdään, jos te siis osaatte. Koska minä haluaisin tietää, miten se tehdään. Ja äitikään ei osaa, niin sitten eikä varmaan iskään. Ja sitten se on vähän hankalaa. Varmaan tajutte. Mä oon vasta lapsi. Mutta joo. Mä ajattelin, että me mentäis tänään mainaamaan. Vähän maan alle. Niin mä ajattelen mennään. Haipetaan vaan suoraan alaspäin. Se ei haittaa, jos me vaikka kuoltaisiin. Niin ei se niinku haittaa mitään. Mitään. Koska siis niinku mä laitan sillä asetuksesta, että tää on parhain vika, mitä voi ikinä käydä. Kolme lasia. Minä haluan. No, mennäisikö vaikka nyt? Joo. Me mennään nyt mainaan. Ja me mennään tästä. Okei. Otetaan vesipaketti. Yksi muu. Ja tarviin kivihaku. Koska mä en halua käyttää heti tätä mun rautahakkua loppuun. Koska mulla on vain yksi rauta. Niin mä en heti käytä mun rautahakkua, niin siksi mä tein muutenkin ihan varmaan tuon vesipaketin. Ja sanokaa, ei mitään sitäkään. Mä tarviin. Mulla ei ole soihtuja. No onneksi tässä tulee tätä hiiltä, niin voi tehdä soihtuja. Ajattelin laittaa soihtuja, että mä näen, että onhan tää nyt ihan varmasti hiiltä, mutta kyllä tää nyt hiiltä. Mitäs mitä pitää tulla? Hei, kattokaa. Mulla oli lapio. Ihan sama. Ainakin nyt mulla on 2 lapioita, jos toinen menee eri. On kuitenkin vielä toinen. Joten on ihan niinku samasta.
Joo, mä unohdin taas puhua. Koska, en tiedä, mä en yleensä puhu. Unohdan puhua. Ihan silleen kokonaan. Että jos välillä tulee. Niin, joo, tää on 3 osa. Kuuliks meistä zombin? Joo, kuulin. Tekin varmaan kuulit. Mut sun en halua pikkujuomaan. Katsotaan nyt ihan vitsi, jos tulevaisuutta. Miksi musta tuntuu, että se on mun alapuolella? Ei, se osa. Ja mä just kuulin pikkuzombi ja levakan ja varmasti kukin. Mutta kuitenkin. Kerron vaan sitten vaikka tuntuu, että se on yläpuolella tai alhaalla. Toivottavasti se ei ole alhaalla, koska mä en halua tippualaan. En vaan halua. Ja mä menin sanomaan hyvä juttu. Koska mä haluaisin löytää vaan tällä matkalla. Tällä alasmenisellä pelkästään kaikkea tällaisia vuoreja. En haluaisi löytää yhtäkään luolaa. En silleen niinku yhtäkään. Ei voi mitään jos löytää. Koska. No, mistä minä voisin tietää, jos vaikka yhtäkkiä mä tippuisin johonkin hitsin luolaan. Minä oikeastaan inhoan luolia. Minä on vaan sellaisia hirvityksiä. Koska siellä on niitä mopeja. Inhoan mopeja. Ja koska mä inhoan niille, niin mä en halua tietenkään tippulaan. Vielä joo. Onkohan nyt yö? Mutta voi. Okei. Nyt mä oon tällä alueella. Mietitään välillä. Mä voisin tehdä uuden mikä toi crafting tablen. Varmaan näette kuinka lopussa toi ja toi. Niin tehdäänpä toinen. Noin. Ja pitäis tehdä 2. Jos nyt niinku kävis vaikka silleen, että se kuitenkin menisi niinku rikki. Niin on kuitenkin vieläkin yksi. Niin onhan se hyvä olla monta. Ja mun mielestä tältä alueelta näin dark juttu alueelta löytyy yleensä tosi paljon luolia mun mielestä. Niin joo. Tuleekohan tästä videosta pitkä? No, ihan sama jos tulee, koska mä en ole tehnyt pitkään aikaa, niin ei se varmastikaan haittaa, jos nyt tästä tulisi erikoisen pitkä. En ole kuitenkaan tehnyt pitkään. Jos kuulitte äsken jotain kolisena, niin siis oli näitä. Se varmaan tekee ruokaa ja mikä ääni toi oli tollanen aika niin kuin pelottava tai silleen. Joo. Hei, tää on nyt jotenkin näin. Onks nyt vähän liian lähellä? Ei, tää on hyvä. Joo. Tää on vielä pimeätä. Okei, siis voisiko nyt tulla jotakin vastaan?
koska mä haluan... Nyt tekis meille löytää luola. Tässä on ihan niinku tosi tylsää, kun pitää vaan kaivaa alaspäin. Mitenköhän mä pääsen sitten ylöspäin? No, kuolemalla tai sitten joko... Vaikka jos silleen niinku... No, tälleen. Varmaan tajusitte, jos ette tajunnut. Niin. Tykätkää tästä videosta. Ei, älkää tykätkää tästä videosta, jos ette tajunnut. Koska muuten tulisi liian vähän likejä. Mistä täältä löytyy yleensä? Kun löytää tällaista, niin löytää paljon rautaa. Mun mielestä ainakin mulla on ainakin tullut sellainen hyvä tuuri, että kun mä löydän tätä, niin mä löydän paljon rautaa. Joten kaivataan vaan tätä ja katsotaan löytyykö rautaa. Koska mä haluaisin löytää sitä rautaa, niin miksi mulla on panssari? No, onks teis panssari? Ihan sama kuin se ei oo. Koska ei sillä nyt mitään väliä oo. Se nyt yhden kerran sanon tän väärin. Ja joo, mun puhelin ei oo kyllä vieressä, niin mä en voi googlettaakaan. Minkä mä nyt jaksa mennä pois, minä kerrotaan sieltä takas. Koska joo, mä tiedätte miksi. Eiks täällä oikeesti oo yhtäkään rautaa? Okei, joo, tässä ei rautaa. Ihan turha mä kaivoin. Siis, mitä? Eiks sä oot oikeesti nyt haluttu mitään niinku vastaan? Mä haluaisin löytää timanttia. Päästäis Netherriin. Taas. Voiskohan nyt löytyy sitä rautaa? Koska mä tarvitsen rautaa nyt heti. Okei, ei tuo mitään rautaa. Tähän on. Bedrock. Mä kaivoin loppuun asti. Enkä löytänyt yhtäkään luolaa. Siistiä. Tai no, ei toi kyllä ollut siistiä, koska ihan turhaan mä kaivoin tosta kohtaa. Ei tossa ollut mitään. Ja mä ootin ihan turhaan jotakin. Mitä mä resursoitin? No, mä otin timanttia, rautaa. Ainakin mä sain tätä redstone-jauhetta nyt ainakin 37 oliko. Hei, mitä nyt? Ei, mitä tämä on? No, ihan sama.